Kello on 9.26, keskiviikko aamu, ja mä lähden tuonne päiväretkeilemään Vellin Särpimän päivätuvan suuntaan. Tänään luvattu vähän semmoista tihkusadetta puolen päivän aikaa, että saas näkee mitä se tekee. Täällä on täällä liekkilaavulla ihan joka paikka täynnä asuntoautoja ja asuntovaunuja. Ruskasesonkin on parhaimmillaan. Kyllä se tuosta hiljentyy. Pistetään muutama viikko eteenpäin. Tästä taas tämmönen alkulämpö. Hyvä ottaa laskettuun rinteen ylös kiipeäminen. Mä menenkin tosta Pietarinvaaren kautta polkua pitkin Vellin Särpimälle. Tästä menee polku tuonne Vellin Särpimän suuntaan Pietarinvaaran kautta. Tässä onkin hienot puut, melkein samanlaiset. Toinen on vähän suurempi. Metriä korkeutta. 3,57 kilometrit, 5,2 liikekeskimäärin. Kello on 10.13. Siellä on vähän tummaa pilveä tuolla. Tämähän on vanha reitti. Näitä ei korjata pitkospuita eikä mitään muutakaan. Tässä sellaiset punaiset maalitäplät joissakin puissa näkyy olevan. Ei pitäisi mitään pitkoksia tarvita, kun se on saappaat jalassa. Tässä on nyt vähän polkuristeys. Tuolta oikealle kun menee, niin siitä pääsee Saariselälle kanssa. Ja se entinen tulipaikka tuossa, poistettu tulipaikka.
Täällä oli lämmintä. Sinne tuli nyt porukkaa vaikka kuinka tuonne päivätupaan. Mä lähden nyt kompassin suunnalla tuossa. Tää on kivipäätunturi laitaa johonkin. Hienosti näkyy, kun tämä kiertää tämä puun syyt tässä. Kat, mun pitää käydä tuossa huipulla, vaaran huipulla. En tiedä, meneekö se justiin tuosta tämmöiseen. Siinä ja siinä. Tämä kompassisuunta menee justiin tuosta. Vaaran läpi tuosta korkeammalta kohdalta. Jos se ei mene, niin mä käyn tuossa. Joo, ei se ihan mene tuo kompassisuunta tuosta vaarahuipulta, niin mä teen mutkan tänne vasemmalle, niin käyn tuossa vaaran huipulla samalla, niin tulee sekin käytyä. Kun se on tämän kauempana. Muutama 100 metriä tuosta. Nyt mä oon tässä vaarahuipulla 318 metriä korkeutta, 8,27 kilometrit. Kello on 11.50. Tästä sitten jatkan sitä samaa kompassisuuntaa. Millä me on tännekin tullut. Menemään tietenkin vasemmalle, mutta ei se nyt niin. Niin kauhean tarkkaa. Tuolla kuuluu joku veden kohina. Siinäkin on aika erikoisen näköinen puu. Monella mutkalla. Isot okset. Tästä menee polku. Tää oli vielä tota kivipää ojaa. Sieltä se kuuluu tuo vedenkoine. Tuossa on tommonen pikku suoalue tuossa oikealla puolella. Ei tässä karttaa on merkitty tätäkään polkua. En tästä ole pitkä matka tuonne Luttojoellekaan, mutta täytyy katsoa mistä on. Tuo houkuttelis toi kivipäätunturi, tuossa se näkyykin tuo laite. Käymme sieltä varmaan menee. Tästä menee toinen polku. Ei ole karttaan merkitty näitäkään. Kaksi polkua menee. Mitä lie poropolkuja tai jotakin. Tässä on tämä kivipääoja.
Tää on kyllä ihan kätevä tämmönen pikkupolti tämmösen päiväretki käyttöön. Kun vaan vettä kuumentaa, niin sehän on mulla tuolla varalla tuossa vaelluksella aina tää pikkupolti, jos isompi hajoo. Tässä ne viitti keitellä mitään lihakeittoja eikä hernekeittoja, kun tää on aika hutera kumminkin tässä. Ja tässä se menee hyvin. Siinä on taas ne perusretkieväät. Ja vähän suklaata ja manteleita. Pähkinät on loppu kämpiltä ja siinä on karjalan piirakkeja. Yksi leipä reilulla voiannoksella, pari omenaa ja banaani. Sillä sitä pärjää. Oli kyllä hieno paikka tässä. En ole koskaan tässä käynyt tässä kohdalla. Tässähän ei saa teuttailla, kun tämä on tätä virkistysvyöhykettä, retkeilyvyöhykettä, mikä se nyt oikein virallista nimeltään onkaan. Niin muuten saa kyllä kahvia juoda ja teetä juoda ja näin poispäin. Kyllä sitä tänäänkin tulee päiväretkellä ihan mukavasti mittaa, kun tässä on 9,1 on niin mittarissa. 12,38. Ja nyt kun mä oon syönyt tässä, niin mä seuraamaan tätä kivipäänojaa ylävirtaan. Kattamassa. Sillä on muutama pikku lampi tuossa. Käyn ne kattamassa ja sitten tätä kivipään. No, nousinko sitten tuonne kivipäätunturin laidalle vai mistä menen takaisin, mutta katsotaan. Jätin tuon kivipääojan tänne vasemmalle ja lähdin tänne kivipäätunturin laidalle. Tässä on meillä kääntöpiste tässä. Lähtee paluumatkalle tästä. Kilometriä on jo. Mitähän niitä? 10,41.
Täällä on komeita täällä Kivipäätunturin laidalla. Pohjoislaidalla. Hienoa maasta. Taas tässä tämmönen hieno mänty. On kyllä lyhkäinen ja paksu. Paksut oksat. Tuossa näkyy se toinen lampi, mitä mä lähdin kahtelemaan tänne. Siinä on vanha muurahaispesä. Siinä on kasvanut katolle kaarnikko. Ei tässä mitään eloa tässä pesässä. Tässä on niin hiljaisen näköinen. Taitaa olla vanha. Tämä on aivan tämmönen hiekkapohjainen. Vähän on kiviä tuolla, mutta ei ole mutaa. Vesi on kylmää. Ei sinä ihan uimaan pysty, tää on niin matala. Hieno. Taidaan mennä tuonne. Nyt sitten Kivipäätunturi. Kiivetä tuonne laidalle. Tuolla näkyy paskatunturi tuolle. Ei tästä nyt pitkä matka tuonnekaan ole. Tuolla pitäisi vielä joskus käydä, mutta viittinyt nyt lähteä tuonne, kun muutenkin tulee pitkä reissu. Niin Kivipääojan toisella puolella tuo vaara. Toi on käymättä tuossa. Mikähän se nyt oli nimeltään, en muista. Kaukana tuolla näkyy Saariselkä Kaunispää huippu. Tuolla on tuo Kivipäätunturin korkein kohta. Tuo on sinne matkaa, viitti tonne asti nyt tänään mennä. Siellä on käynyt muutaman kerran. Käyn tässä laidassa jossain ja vähän tästä Saarisellän suuntaan takaisin. Tässä on Kivipäätunturi laitimmainen huippu. Vähän 400 metriä. Tässä en mä ole koskaan käynytkään tässä. Tällä huipulla. metriä korkeutta. Mä oon tullut 11,6 kilometriä. Liikekeskimäärä 4,0. Kello on 13.46.
Tästä otin kompassisuunnan tuolle vaaralle, mikä sijaitsee tuosta Velisärpimen päivätuvalta pikkuisen tänne vasemmalle. Eli tonne suuntaan. Puhutaan sitä kilometriä suurin piirtein. Siellä juoksee poroja. Siellä on urosporojakin. Tein ne vielä äkäisiä. Ihan lauhkeet. Nyt mä oon tässä tämän vaaran korkeammalla kohdalla. 345 metriä näyttää tämä puhelimen kartta. Tuon korkeudessa katsotaan, mitä se näyttää tuo kepsi. Kepsihän ei näytä ihan samaa. 334. Näyttää kepsi. Se näyttää ihan eri. Vähän eri korkeuksia tuo kartassa. Tässä tulee toi ura tuossa vastaan. Siellä menikin pyöräilijöitä jo pitkä letka. Tostahan sitä voisi mennä suoraan. Tästä vahtamapään takaa jostain. En ole koskaan tästä kohdalta mennytkään tästä. Se vaan näkee, että miten mä pääsen tuosta Velisärpimän ojaan ylitte. Ei ainakaan tuosta kohtaa. Se on aika syvä täältä. Tuossahan menee kelopuu ojaan yli. Tässä on syvyyttä vaikka kuinka. Joo, ei tästä saappailla pääse mitenkään. Eikä tuosta. Tuosta voisi päästä nyt. Katsotaan. Liukkaan näköisiä kiviä on tuossa. Siinä ja siinä, että sitä pääsee. 5 senttiä jää. Tässä on kyllä matalempaa. Tuossa keskellä. Tässä sitä vaan keikutaan keskellä virtaa. Ei tätä kuvata voi samaan aikaan. Se on aika kova tuo virtaus tuossa. Siinä ja siinä, että mennäänkö saappaasta sisään. Pitää katsella joka askel. Ja tästä syvempään, mutta tossa onkin matalempaa. Tästä nyt pääseekin. Tää on vaan kamerataskuun. Tästä justiin pääs yli. Ei siinä paljon jäänyt varaa. Tuo virta, kova virta, niin se nostaa tätä saappaa varten pitkin tätä vettä sitten vielä. No ei siinä mitään, se olisi vaan vesi olisi tullut saappaasta sisään, se olisi vaan mentävä siitä. Ei
Eipä sitä tuostakaan olisi viittinyt ruveta taiteilemaan. Pitäisi olla seiväs mukana tuossa. Mahtaako olla lahokin tuo? Siitä kun lentää tuonne veteen, siinä on metrin syvää ainakin tuossa. Kastuu ihan kaikki kamppeet. Tarvii kun tuosta liukastuu, tuossa ammalta tuossa irtonaista, voi olla puuainesta tuossa, niin liukastuu jalka siinä, niin siinä menee. Se kannattaa olla tarkkana näissä ylityksissä. Tässä on myös semmoinen kohta, missä en ole koskaan käynyt. Vahtamapää laituja tässä. Vellinsärpimen ojalle on joku reilun kilometrin matka. Tammukka ajan tuolla oikealle. Siinä on kai se kilometri. Kun mennä tästä vähän laitaa ensin tonne suuntaan ja siitä mennä tonne huipulle tästä. Kilometriä 15,21. Viikko keskimäärin 4,0. Kello on 15.01. Kuivuneita lampia. Reissu olisi tehty ja 20,74 kilometrit. 4,3 liikekeskimäärin. Kaiken liikkuisin etunteen 50 minuuttia, pysähdyksi tunti 59 minuuttia. Kello on 16.15.